Tervetuloa takaisin 2 minuuttia Suomea kanavalle. Tänään opit sanomaan pari hauskaa ja hyödyllistä lausetta porosta. Lapissa porot kävelevät usein vapaasti teillä. Ja jouluputkin asu siellä. Oletko valmis? Aloitetaan. Ensimmäinen lause on: hei poro. Tämä lause on hyödyllinen, kun kootaat poron Lapissa ja haluat tervehtiä siitä suomeksi. Muista, että poro on sana, joka tarkoittaa poroa. Poro on pohjoisessa Fennoskandiassa elävä puolivili kotieläin, joka laiduntaa tuntureilla ja Metsä-Lapin alueella. Hei poro! Nyt on sinun vuorosi. Yritä sanoa ääneen: hei poro! Ja sitten toinen lause, joka on ehkä vieläkin hauskempi. Missä on jouluputki? Tätä voit kysyä, kun haluat tietää, missä jouluputki on. Kuka tietää? Ehkä poro saattaa sinua. Missä on jouluputki? Muista, että jouluputki tarkoittaa jouluputkia. Ja hänellä on virallinen koti Rovaniemellä Suomen Lapissa. Nyt tiedät, miten tervehtiä poroa ja miten kysyä, missä jouluputki on. Voit sanoa, hei poro, tai missä on jouluputki. Tässä ovat tänään oppimasi sanat. Poro tarkoittaa rendiä. Jouluputki tarkoittaa Santa Claus. Tervehtiä, to greet, kysyä, to ask. Jos pidät tästä videosta ja haluat nähdä lisää, muista painaa tykkää nappia ja tilata kanava. Se auttaa minua luomaan lisää sisältöä. Jaa video ystävälle, joka opiskelee suomea. Kiitos ja nähdään.